Ensimmäisenä herra Mikkonen pitää esitelmän aiheesta terroristiromaani ja sympatian rakenne. Kuulostaa todella mielenkiintoiselta. Ole hyvä. Anna mennä. Niin. Terrorismi on ollut suosittu kaunokirjallisuuden aihe 1800-luvun lopulta lähtien, jolloin monet kirjailijat kuvasivat maanalaisten poliittisten ryhmien väkivaltaista toimintaa, mukaan lukien Fjodor Dostojevskin Riivaajat, Henry Jamesin The Princess Kazama Sima, Emile Zolan Paris sekä Joseph Conradin Anarkistit ja Under Western Eyes. Tosin näissä teoksissa puhutaan yleensä anarkisteista tai nihilisteistä. Ranskan vallankumouksen terrorin ajalta peräisin oleva ilmaus terroristi syrjäytti muut vaihtoehdot vasta 1900-luvun puolella. 1800-luvun lopulla poliittisen väkivallan ja terrorin yhteys kiinnosti kirjailijoita varsinkin Ranskassa ja Iso-Britanniassa, joissa iskut saivat runsaasti huomiota. Nykyään tuon ajan kirjallinen tuotanto edustaa niin sanotun terroristiromaanin syntyä, termi, joka tosin on vakiintunut vasta 2000-luvun tutkimuksessa. Terroristiromaaniksi voidaan tunnistaa teos, jossa kyseinen teema on merkittävässä asemassa. Merkittävyys tosin tulee arvioida teoskohtaisesti. Omassa tutkimuksessani ymmärrän terrorismin poliittisesti tai ideologisesti perusteltuna väkivaltaisena taktiikkana. En siis vain teon päämäärän ja kohteen kautta, kuten vaikka Suomen rikoslaissa. Tyypillinen terroristiromaani kuvaa terrori-iskua jostain yksilöllisestä näkökulmasta. Keskeishenkilö voi olla esimerkiksi silminnäkijä, uhri, terrorismin vastaisen taistelun toimija sekä terroristi itse. Myös vaihteleva näkökulma on yleinen. Erässä laajassa aineistotutkimuksessa, joka keskittyy 1900-luvun lopun englanninkielisiin romaaneihin, lajin tavanomaisimmaksi sentimentaaliseksi painotukseksi havaittiin myötätunto uhrien kärsimystä kohtaan. Kärsimyksen teema liittyy edelleen usein moraalisiin kysymyksiin siitä, miten elää maailmassa, jossa terrori-isku voi tuhota kenen tahansa elämän. Tai onko yhteiskunta jotenkin moraalisesti rappiolla, niin että terrorismi tulee mahdolliseksi. Terroristiromaanin perusmateriaalia on alusta lähtien ollut myös hullun tai demonisen pomminheittäjän hahmo. Varsinkin rikosviihteen terroristi on usein klassisen pahan edustaja, joka saattaa toimia jonkin ideologisen tarkoituksen nimissä, mutta jota varsinaisesti ajaa mielenvikaisuus, synnynnäinen pahuus tai henkilökohtainen kosto. Myös 1800-luvun anarkistiromaaneissa terroriteot on usein esitetty stereotyyppisesti pommeja kylvävien fanaatikkojen toimintana ilman selkeitä poliittisia päämääriä. Osa aikakauden ranskalaisista ja englantilaisista romaaneista kuitenkin myös pyrkii analysoimaan terrorismin moninaisia syitä fiktion keinoin, kuten Barbara Arnett Melchiori on esittänyt tutkimuksessaan Terrorism in the Late Victorian Novel. Sellaiset teokset tutkivat terrorismin psykologiaa kysyen, millainen mies hän oli, kuinka hän päätyi mukaan näin kauhistuttavaan, järjettömään, raakaan, diaboliseen, pelkurimaiseen ynnä muuta sellaiseen toimintaan. Lain historiassa myös väkivallan tekijöiden psykologinen, moraalinen ja episteeminen näkökulma on ollut merkittävässä asemassa. Tämänpäiväinen esitelmäni keskittyy teoksiin, joissa terroristeja lisäksi kuvataan ymmärtävistä näkökulmista, joissa näin ollen tarjotaan lukijalle empatian ja sympatian mahdollisuutta. Empatialla tarkoitan kykyä kuvitella, mitä toinen voisi tuntea, ja sympatialla kykyä ymmärtää toista ja tuntea myötätuntoa häntä kohtaan. Romaanin herättämä sympatia tarkoittaa viime kädessä lukijan tunneperäistä reaktiota, joka taas perustuu kykyyn kuvitella henkilöhahmo tietyssä tilanteessa. Tutkimuksessani keskityn lähinnä tekstien kerronnallisiin ja retorisiin keinoihin, jotka pyrkivät tähän vaikutukseen, ottamatta kantaa todellisten lukijoiden mahdollisiin reaktioihin. Näiden keinojen yhteistoimintaa elokuvatutkija Mary Smith on toisella kutsunut sympatian rakenteeksi. Keskeinen tutkimusintressini liittyy terroristiromaanin esittämään poliittis-moraaliseen haasteeseen. Mikä teossa ja sen tekijässä on ymmärrettävää, vaikka isku saattaa samalla haastaa koko käsityskyvyn? Entä onko myötätunto aina hyvä asia? Seuraavassa otan esille joukon keskeisiä sympatian rakennetta luovia keinoja.
ilmeinen keino on terroristin oman äänen suora esittäminen. Yksi varhaisimmista esimerkkeistä löytyy Robert Louis Stevensonin ja hänen puolisonsa Fanny Van Crift Stevensonin tarinakokoelmasta More New Arabian Nights, johon usein viitataan alaotsikolla The Dynamiter. Teoksen taustana on irlantilaisten vapaustaistelijoiden eli feeniläisten pommikampanja 1880-luvun alussa. The Dynamiter-teoksen erässä keskustelukohtauksessa pommintekijät Zero kertoo toisen aktivistin pommi-iskusta Lontoossa. Tarinan tilanne on farssimainen. Aktivisti nimeltä Patrick McQuire kantaa tikittävää pommia pitkin Lontoon katuja sen jälkeen, kun iskun tarkoitettu maali Leicesterin aukiolla sijaitseva William Shakespearein kuvapatsas oli osoittautunut liian hyvin vartioiduksi. Empatian ja sympatian kannalta on kuitenkin merkittävä, että tarinassaan Zero välittää panikoivan McQuiren sisäisiä tuntoja ja lisäksi pyytää kuulijansa asettumaan terroristin asemaan. Zero huudahtaa, "How little do we realize the sufferings of others?" Kysymyksen satiirinen sävy on mahdollinen, sillä kärsijä tässä ei ole uhri, vaan pulaan joutunut pommin heittäjä. Zero on suuruuden hullu hahmo, jolla on huomattavan vajavainen moraalitaju. Hänen suunnittelemansa räjähteet eivät yleensä toimi tai vahingoittavat vain terroristeja itseään. Tosin kerran, kuten Zero ylpeänä kertoo, hän on onnistunut haavoittamaan lasta. Kaikki, mitä Zero sanoi, ei silti aseta häntä satiiriseen valoon. Hänen puheensa selvittää esimerkiksi iskujen logiikkaa, kuten pyrkimystä herättää pelkoja ja sitä kautta horjuttaa yhteiskunnan instituutioita. Zero on keskustelukumppani, harrastelija etsivä Paul Somerset, rinnastetaan terroristiin useammalla tasolla. Somersetilla on kohtauksen alussa jopa päällään Zeron hylkeennahka takki, jonka hän on löytänyt terroristin huonetta tutkiessaan. Lukijalle kuvataan Somersetin sisäinen kamppailu. Terroristin aristokraattinen ja taiteellinen herrasmiespersoona aiheuttaa etsivässä ihailun sekaista hämmennystä, mutta iskujen moraalittomuus taas inhoa. Somerset joutuu lopulta kyseenalaistamaan oman arvovapaan kyynisyytensä, joka muistuttaa häntä kiusallisesti terroristin moraalittomuudesta. Terroristiromaanin perinteessä luodaan usein kohtalon yhteys terroristin ja etsivän tai silminnäkijän välille. Samankaltaisuuden eräs absurdi huipentuma on J.K. Chestertonin romaani The Man Who Was Thirsty, jossa tietyn lontoolaisen anarkistiryhmän kaikki jäsenet yhtä lukuun ottamatta paljastuvat antiterroristisen poliisiyksikön salaisiksi agenteiksi. Tuorempana esimerkkinä käy Hilary Mantelin novelli The Assassination of Margaret Thatcher, jossa kertoja silmin näkijän ja poliittisen salamurhaajan välille syntyy vahva yhteisymmärrys. Ruotsalaisten rikoskirjailijoiden Maj Sjöwallin ja Per Wahlöön Roman om ett brott-sarjan päätösosassa terroristerna. Sympatian rakenteen keinoja ovat muun muassa myötätuntoisen uskotun näkökulma ja ideologisesti yhtenäinen henkilöverkosto. Sympatian kohteena on 18-vuotias salamurhaaja Rebecca Lind, joka ampuu Olof Palmeeksi tunnistettavan Ruotsin pääministerin Tukholman Riddarholmenin kirkon ulkopuolella. Tämä siis 11 vuotta ennen Palmen todellista murhaa. Ajatus Rebecca Lindistä yhteiskunnan uhrina nousee esiin varsinkin etsivän Martin Beckin suorittamassa kuulustelussa, joka luo kuvan oikeudentajuisesta nuoresta, joka on vieraantunut yhteiskunnasta sen mädän järjestelmän vuoksi. Beck sympatisoi Lindin ajatuksia valtaa pitävien korruptiosta, eikä hänellä ole myöskään mitään vastaansanomista, kun Rebecca kertoo, että Hurkanen människa som är skurk och bedragare får sitta och bestämma över ett helt land. För det var han, en rutten bedragare. Beckin osoittama myötätunto on perusteltu teoksessa myös ideologisesti, siitä huolimatta, ettei Beck itse juuri esitä poliittisia kantoja. Beck nimittäin pitkälti myötäilee maolaisen naisystävänsä sosiologi Rea Nielsenin sekä parhaan ystävänsä eläkkeellä olevan kommunistipoliisi Lennart Kuhlbergin näkemyksiä. Tässä maailmankuvassa Rebecca Lind on nimenomaan kapitalistisen järjestelmän uhri, jota tulee ymmärtää ja jonka ääni pitää saada kuuluviin. Lisäksi puolustusasianajaja Hebobald Braxen alias Braketin puheenvuorot perustelevat myötätuntoa.
Oikeudessa Braget esittää, ettei Lindin suhteen ole mitään aihetta mielentilatutkimuksiin, paitsi muuten kuin syytetyn järkevyyden ja oikeustajun osoittamiseksi. Asianajaja selittää attentaatin syyksi oikeamielisen halun saattaa joku vastuuseen ihmisiä kärsimykseen ajavasta yhteiskunnasta. Hennes situation var i själva verket hopplös och hennes beslut att en gång i livet slå tillbaka mot dem som föråt hennes tillvaro är förklarligt. Terroristerna romaanin sympatian rakenne voidaan edelleen yhdistää teoksen Ruotsin kommunistiseen puolueeseen kuuluneiden kirjailijoiden ideologiaan. Tämä luo tulkinnallisen kehyksen, jota lukijan on vaikea väistää. Se on joko hyväksyttävä tai siitä on muodostettava oma poikkeava kantansa. Sympatian rakenteen retorisena keinona voi toimia myös henkilöhahmon ajatusten myötämielinen raportointi. Kuten Emil Zolan aateromaanissa Paris, joka kuuluu Zolan niin sanottuun kaupunkitrilogiaan. Teoksen välittömänä historiallisena innoituksena oli anarkistien iskujen sarja Pariisissa 1892-1894. Romaanin tekijän kaltainen kertoja raportoi terroristin ajatuksista myötätuntoisesti esimerkiksi anarkisti Salvaan oikeudenkäyntikohtauksessa, jonka aikana Salvaa lukee julistuksensa tosielämän anarkistien Auguste Vaillantin ja Émile Henryn mallin mukaisesti. Iskunsa syyksi Salvaa kertoo yhteiskunnallisen eriarvoisuuden. C'était le cri de souffrance et de révolte poussé déjà par tant de déshérités, l'affreuse misère d'en bas, l'ouvrier ne pouvant vivre de son travail, toute une classe, la plus nombreuse, la plus digne mourant de faim. Vapaan epäsuoran kerronnan tekniikkaa Zola taas käyttää herättämään myötätuntoa oikeuskäsittelyn lopussa, kun asianajaja kysyy, etteikö anarkistin pommi-isku ole kaikkien oikeudenmukaista yhteiskuntaa toivovien rikos. Son crime n'était pas le crime de tous, qui ne se sentait un peu responsable de cette bombe, qu'un ouvrier pauvre, mourant de faim, était allé jeter au seuil de la demeure d'un riche. Vapaan epäsuoran kerronnan tekniikka on toimintatavoiltaan hyvin moniulotteinen 1800-luvun romaanissa. Tekniikka voi mahdollistaa niin henkilön suorien ajatusten esittämisen tekijän kerronnan sisällä, kuin luoda vaikutelman henkilön ja tekijän ajatusten sekoittumisesta. Zolan tapauksessa tulee lisäksi huomata, että puheen tai ajattelun lähde voi jäädä epämääräiseksi, tai kuten on osuvasti sanottu, leijuvaksi tai vaeltelevaksi. Kuten tässä, vapaat epäsuorat ilmaukset kytkeytyvät usein myös tekijän ajatteluun tai ikään kuin edistykselliseen moraaliin, jota hän katsoo edustavansa. Samaisesta Paris-romaanista löytyy myös sympatiaa rakentava juonellinen topos, eli terroristin mielenvaihdos. Kohtauksessa, jossa romaanin näkökulmahenkilö isä Pierre Fromin ja hänen veljensä Guillaume tapaavat Pariisin Sacré-Cœurin, eli Pyhän sydämen basilikan alla sijaitsevassa kellarissa. Keksijä Guillaume on päättänyt vakaasti tuhota basilikan räjäyttämällä sen kellarin pilarit. Iskun motivaatio on selvitetty tarkasti lukijalle. Yhtäältä se on pyrkimys kostaa Salva-anarkistin teloitus ja toisaalta halu iskeä kirkon kanssa liittoutunutta kapitalistista yhteiskuntaa vastaan. Murhaamalla kenties tuhansia katolilaisia pyhinvaeltajia, Guillaume toivoo näin antavansa mahdollisimman kuvottavan ja kovaäänisen oppitunnin. Isä Pierre Fromin, joka on seurannut veljään basilikan kellariin, yrittää ensin puhua koston kierteen mielettömyydestä ja tiedemiehen etiikasta. Kun tämä ei tehoa, Pierre päättää sitten kuolla yhdessä veljensä kanssa. Tämä taas saa Guillaumen pois tolaltaan. Keksijä tempaisee kätensä tiiliskiven lyödäkseen sillä pikkuveljen kuoliaksi, mutta lysähtääkin maahan voikkien. Voi veljeni, pikkuveljeni, mitä minä olen tehnyt? Olen hirviö. Pia ottaa veljensä kiihkeästi syliinsä. Guillaume saa jäisiä väristyksiä ja hänen hampaansa kalisevat, mutta samassa näyttää ikään kuin heräävän unesta. Hellyyden vapauttavat kyyneleet valuivat loputtomiin veljesten itkiessä ja kellarin ainoana valona ollut kynttilä sammuu ilman, että he huomaavat koko asiaa. Kohtauksessa yhdistyy useampia sympatian keinoja. Terroristia ymmärtävä näkökulmahenkilö, mielenmuutoksen prosessi ja melodramaattinen kohtaus.
Kuvaamalla iskusta luopumista kirjailija voi samalla mennä pitkälle myötätunnon alueelle ilman, että heräisi kysymys terrori-iskun hyväksymisestä. Lopuksi haluan kytkeä aiheeni vielä muutamaan laajempaan kysymykseen. Ensinnäkin terroristiromaaneja lukiessa on vaikea hyväksyä niin sanotun kriittisen terrorismitutkimuksen väitettä kulttuurisesta tabusta, joka koskisi terroristin esittämistä kokevana moniulotteistena yksilönä, joka voisi herättää myös myötätuntoa. Sikäli jos tällainen tabu on olemassa, niin kirjailijat ovat aina olleet kiinnostuneita sen murtamisesta. Aiheen moraalinen haaste on myös luova haaste. Kuinka kuvata iskun uhrin kokemusta koskettavasti? Mutta yhtä hyvin, kuinka herättää myötätuntoa terroristia kohtaan, jonka teko edellyttää ikään kuin empatian tukahduttamista? Toiseksi, aiheen vetovoima fiktiossa nousee usein iskun moraalisesta käsittämättömyydestä, kuten Uri Eisenzweig väittää tutkimuksessaan Fiction de l'anarchisme. Iskun käsittämättömyys kiehtoi myös Zolaa, joka pyrkii ikään kuin tyhjentävästi kertomalla selittämään sen pois. Toisaalta taas monet ajan symbolistirunoilijat kadehtivat terroriteon shokkivaikutusta. Esimerkiksi Laurent Taillanden kerrotaan todenneen anarkistin vajaan pommi-iskusta Ranskan edustajanhuoneessa joulukuussa 1893, että mitä väliä uhrilla, jos ele on kaunis. Paul Adam taas julisti muistokirjoituksessa anarkisti Ravacholista heinäkuussa 1892, että tässä kyynisyyden ja ironian ajassa meille on syntynyt pyhimys. Terroristin ja näkökulmahenkilön samankaltaisuuden taustalla hämöttääkin toisinaan toisen tason rinnastus, terroristin ja kirjailijan yhteys. Huhtikuussa 1892 Emile Zola antoi Figaro-päivälehteen haastattelun, jossa hän vertasi anarkisteja ikiaikaisen mustan runouden edustajiin. L'anarchiste sont des poètes, c'est l'éternel poésie noire, vieille comme l'humanité, comme le mal, comme la douleur. Anarkistien ajattelu on kenties impulsiivista, Zola vielä tarkensi, mutta on silti välttämätöntä yrittää ymmärtää heidän tuntemuksiaan, koska heidän aatteensa ovat jaloja ja sydämensä hyvä. Provokaatio kauniista eleestä tai ajatus mustasta runoudesta korostavat terroriteon luonnetta viestinä ja spektaakkelina. Terrori-isku on aina kommunikaatiota väkivallan kautta, ja myös tämä on terroristiromaanin perusaihe. Eräs 1800-luvun lopun anarkistisen teon propagandan pyrkimys, mutta edelleen nykypäivän terrori-iskun sanoma on kollektiivin nimissä tehty uhkaus. Voit kuolla koska ja missä hyvänsä, koska maasi, hallituksesi, vallanpitäjäsi tai yhteiskuntaluokkasi ovat vastuussa siitä tai tuosta vääryydestä. Terroristiromaanit sanoittavat näitä uhkia henkilökohtaisen näkökulman ja kertomuksen muodossa, käyttäen hyväkseen terrorin huomioarvoa, mutta usein myös tutkien väkivaltaisen viestin ymmärrettävyyden rajoja. Kiitos. Kiitoksia. Tämä oli erityisen mielenkiintoinen aihe ja ajankohtainen aihe, vaikka esimerkit olivatkin jo 100 vuoden takaa. Tästä varmasti on jäsenillä kysymyksiä tähän liittyen. Olkaa hyvät. Jos mä saisin esittää sellaisen kysymyksen, mulle tuli mieleen tuossa, että kuinka paljon nykypäivän terroristit ovat lukeneet terroristiromaaneja? Osaatko yhtään arvioida? Tietojen mukaan jotkut ovat kyllä lukeneet. Että on mahdollista esimerkiksi tämä Oklahoman pommi-isku, jossa tämä osavaltion rakennus räjäytettiin ja siinä kohdassa, niin samoin tietysti Unabomber-pommikampanja, niin näihin on yhdistetty esimerkiksi tämä Joseph Conradin anarkistromaani, että kumpikin näistä tekijöistä, heillä oli oma, tämä oli heidän niin kuin suosikki lukemistoaan, ja heillä oli oma näkemyksensä tämän terroristiromaanin keskeisestä sisällöstä, että se on kuitenkin yhdistetty. Ja tuon verran tiedän, että
että se on mahdollista, mutta en sen laajemmin ole ajatellut, enkä katsonut, mitä tästä on keksitty sanoa. Kiitos. Robert von Bunsdorf, varsin kuulta. Joo, kiitos kovasti. Oli tosi mielenkiintoinen, ja mä pahoittelen nyt, että mun kysymys on hieman tästä sivusta, mutta mua olisi kiinnostanut näiden niin kuin terroristiromaanien vastaanotto, miten se mahdollisesti muuttuu, ja mä mietin esimerkiksi sitä, että Cheval Vale-romaani, jossa Olof Palme murhataan, niin että se on ollut helpompi lukea silloin, kun se kirjoitettiin tämmöisenä yhteydessä kriittisenä, mutta sitten kun Olof Palme oikeasti murhattiin, niin sitten ikään kuin vastaanotto mahdollisesti voisi muuttua, mutta siis kysymykseni, yritin ehkä kysyä sitä niin kuin yleisemmin, että, just, että miten tämä niin kuin julkaisuajankohta ja siihen liittyvä poliittisuus ja sitten verrattuna ehkä myöhempiin, että onko mahdollisesti, jos sinulla on tähän jotain pohdintoja, niin olen kiitollinen. Kiitos, hyvä kysymys ja moniulotteinen sellainen. Et tietysti se muuttuu tässä suhteessa. On kuitenkin kiinnostavaa, että vaikkapa tässä, kun tämä Olof Palmen tapaus ikään kuin ratkaistiin tässä äskettäin, niin myös palattiin tähän romaaniin tämmöisenä. Ja silloin yksi linkki on se, että ikään kuin tässä nyt ennustettiin sitten tätä tapahtuvaksi. Että tämä romaani ikään kuin jotenkin koskettaa jotain tämmöistä tiettyä niin kuin asennetta, että se kuvaa tämmöisen mahdollisuuden, mikä on olemassa siinä ajassa, kun se ilmestyy. Mutta tosi monet näistä teoksista on niin kuin kytketty siihen aikaansa, että ne on ajankohtaisia niin kuin reaktioita vuoden parin sisällä tämmöisistä tietyistä iskuista. Nämä, mitä mä itse olen katsonut, että se on sitä mielenkiintoista, että se historiallinen konteksti häipyy näkyvistä ja näitä silti voidaan lukea kiinnostavina teoksina. Kaikkia noi esimerkit, mistä mä aloitin 1800-luvun lopulta, että ei eivät ole kaikkien tiedossa. Mutta sitten mä sanoisin, että tämä Emil Zolan romaani, jota mä käytin tuossa, on äärimmäisen tylsä romaani. Että se on, että se on että pidetty tätä trilogia yleisesti niin Emil Zolan tämmöisenä ideologisimpana tuotantona, ja se on selvästi tulee ilmi siinä, että tekijän ääni on niin vahvasti ikään kuin suoraan siellä läsnä, että hän käsittelee niin kuin aikakautensa näitä aatevirtauksia, ottaa niihin kantaa ja unohtaa tämän tarinan kehittelyn ja henkilöhahmojen rakentamisen ja muut asiat siinä sitten innoissaan. Että ne on sillä vaikeasti siirtyviä tähän aikaan, mutta äärimmäisen kiinnostavia mun tutkimuksen kannalta. Mutta jotkuthan näistä edelleen niin kun on hyvinkin luettuja teoksia, Dostojevskin Riivaajat ja Konradin Anarkistit esimerkiksi, että toimii ilman, että mietitään niitä ryhmiä, jotka siinä on ollut niin tärkeänä inspiraationa näissä. Mutta että toi liittyy myös siihen, että miten ajassa niin kun määritellään tämmöisiä poliittisia iskuja, millä tavalla, että myös se voi muuttua, että koska se on aina hyvin latautunut termi käyttää tätä terroristia, vaikka me oltaisiin niin kun tutkijoita ja me osataan sen määritellä sillä tavalla, että oikein mielestään me, että siitä se jää niin kun sivuun tämä, että se on voimakas arvoarvostelma, että jokin isku on terroristinen, niin vaikka se on myös niin kuin rikoslaillisesti määritelty seikka, että se on tietynlainen rikos, mutta että tämä myös elää siinä ajassa, eikö niin, että tämä jännite, että onko jokin poliittinen isku terroristinen vai onko se vapaustaistelullinen isku tai joku muu, että tämä on liikkuva tämä jännite myös ajassa.